Orion puheenjohtaja, hyvät kollegat. Mä oon aivan samaa mieltä, että Fennovoima on ollut tosi ongelmallinen hanke. Varmaan useimmat tässä salissa on samaa mieltä, että tässä nyt liittyy läheisesti asiaan Venäjän hyvin aggressiivinen ulkopolitiikka ja se, että tämä Rosatom, joka toimittaa tämän laitoksen, on Venäjän valtion omistuksessa ja sehän laittaa miettimään, että mistä tässä on kysymys ja miten se vaikuttaa muun muassa Suomen turvallisuuspolitiikkaan. Ja jos mä olisin itse saanut valita, niin ehdottomasti olisin jostain muualta tämän voimalan tilannut. Mutta mä oon ehkä mietittynyt tässä eniten tämä huoltovarmuuskysymys. Eli nyt onko se tilanne niin, että venäläiset voi sitten kääntää sen voimalan pois ja sitten tämä suomalaiset jäätyy talvella. Tai jos sota tulee, niin käännetään polttoaine pois. Ja tätä vähän selvitin, niin ilmeisesti tämä tilanne ei kuitenkaan ole niin paha, koska siellä voimalassa on 2 vuoden tarpeisiin polttoainetta. Eli, ja sitä ei voi mitenkään venäläiset kääntää pois päältä, että se on suomalaisten hallussa. Eli se toimii 2 vuotta siellä ja siinä 2 vuoden aikana, jos venäläiset ei tekisi lisää polttoainetta, myy sitä meille, niin sitä voidaan myös tilata muualta. Eli kyllä tämä aika huoltovarmalta vaikuttaa, erityisesti verrattuna siihen, että jos me ajatellaan, että ostetaan nyt talvipakkasilla sähköä Venäjältä ja sen varassa toimii suomalaisten sähkö, niin helppohan se on sieltä puolelta laittaa pois verrattuna siihen, että tätä voimalaa yrittäisiin häiritä. Ja tässä keskustelussa on niin kuin paljon puhuttu näistä oikeudellisista, taloudellisista seikoista ja en yhtään väheksy, ne ovat tärkeitä. Mutta aika sivuseikaksi on jäänyt se, että tässä on myös ilmastonmuutosaspekti tässä asiassa. Eli tämä on nyt aika iso voimalaitos ja se tuottaa hyvin vähäpäästöistä sähköä. Eli tämä päästöjen taso on ihan sama taso kuin tuulivoimalla, erittäin pieni, 12 grammaa per kilowattitunti, joka on niin kuin 1/20 biomassalla tuotetun energian kasvihuonepäästöistä. Eli 1/20 biomassalla tuotetun hyvin vähäpäästöistä. Ja tämä yksi voimalaitos vastaa yli 3 kertaa kaikkea Suomessa tähän mennessä rakennettua tuulivoimaa. Eli kaikki tuulivoima, ajatellaan paljon, miten paljon vaivaa sen eteen on nähty, siitä on rakennettu. Kaikki se tuulivoima kertaa yli 3 on tämä yksi ainoa Fennovoima-voimalaitos. Eli kuinka paljon me on kamppailtu sen eteen, että me saataisiin tälle vähäpäästöistä sähköä tuulivoimalla, mikä on hieno asia. Mutta nyt tällainen 3 kertaa sen kokoinen vähäpäästöisen sähkön lähde, jolla on tässä nyt sitten selvittämässä sitä oikeudellisilta taloudellisilta seikoilta, niin mun on tämmöinen ponsiesitys tuolla systeemissä, ja en ollenkaan vastusta, että asiaa selvitetään, mutta haluaisin, että sen selvitykseen lisättäisiin yksi asia lisää. Eli oikeudellisten, taloudellisten seikkojen lisäksi selvitettäisiin myös ilmastonmuutosvaikutusta, eli sitä, miten se vaikuttaa Helsingin kaupungin suoraan omistamien ja välisesti omistamien energiantuotantolaitosten kasvihuonepäästöjen tasoon. Ja ilmastonmuutos on mun mielestä vähintään yhtä suuri ongelma kuin Venäjän aggressiivinen ulkopolitiikka, ellei jopa suurempi. Ja sehän on erittäin huonosti kehittynyt nämä ennusteet. Että ennustajat, jopa 4 astetta lämpenee maapallo vuoteen 2100 mennessä. Meidän pitää tehdä oikeasti kaikki. Pitää rakentaa tuulta, jos sitä voidaan, ja pitää myös ydinvoimaa, jos se on vähäpäästöistä. Eli tämä pitäisi ottaa myös huomioon tässä, ja toivon, että voitte kannattaa tätä mun ponsiesitystä, ja otetaan tässä selvityksessä mukaan myös tämä aikamme suurin ongelma, eli ilmastonmuutos. Kiitos paljon.